Tervetuloa pikkukisaan! Terve! No, mitä asiaa? Sinulla on sitä oli asiaa. Ai niin. No, minä sain tabletin ja siinä on Pet Shop-peli. Juuri aloitin. Tässä. No ihan hyvä. Näytä kohta vaiheen. No niin, mä oon tässä vaiheessa. Akkuvaiheessa. Eli tässä on tulossa semmonen koira. Ja tuossa on semmonen pingviini, joka maksuu 15 timanttia. Joten Matti tiedä kaikkea mun. Ja se oli niin ihanan näköinen. 8 minuuttia niin se syntyi ja 3 minuuttia kun se koira syntyi. Ostetaan sille toi. Noin. Nyt se on aina kikkoro. Ja noin niin. Jospa viistot. Niin se pyöräyttäisi tuota. Ei ole. Näin. Näin niin. Sehän oli kyse minusta. Eikä mistään ihme pelistä. Tässä oli siitä kyse, kun olin uusi petsi, mutta nyt se kyse taisikin vaihtua johonkin toiseen. Ja tämä kala liikkuu. Ostin tämän Kari.fiistä ja minä tuli siinä mukana. Ja tämä talo tuli siinä mukana. Siinä oli, mulla on toinen tämmönen tänä ei mulle pikkudiskon, mutta siellä on hetkellä hävinnyt siitä. Mutta mulle ei. Ja sitten se tuli 2 muuta petsiä. Oota mä käyn etsimässä niin. Jos ne löytyis. No niin siitä löytyi tämmönen koira. Ja sitten tämmönen pikkupuppu. Ja sitten niin tavarat. Eli yksi iso tavara, se on tämmönen sänky, se voi vaihtaa sohvaksi. Tänne. Nyt tehdään nyt sohvana tässä vaikka. Sitten tähän tuli tämmönen kakku. Mulla on jo tämmönen toinen. Se oli Pinkie Pie mukaan jo. Nyt mulla on 2 sellaista kakkua. Mut tänne on jo hävinnyt. Sitten tämmönen varmaan joku pesupullo tai mitään onkaan. En mä tiedä. Joulukalenterista tullut nälle. Tämmönen joku. Ai. Ja sitten tämmönen oppu. Sitten tämmönen penkki. Kiva penkki. Sitten tämmönen kori, jonka sisällä ei ollut mitään. Katsoin sinne. Ja sitten hattu. Nää tavarat eikä tullut muuta. Ja nyt voidaan jatkaa niitä toisia juttuja, mistä ei ole kyse. Ja te tiedätte sitten tänne. Onko sieltä puhua? Yes, se on. Oi, nyt se koira voi katsoa. Minkälainen koira sieltä tulee? Ahaa, tuommoinen hassu.
koira. Silmät on hassut, koska niillä on sinistä ja vihreätä. No mitä mä sille voin? Ai 202 timanttia tällaista juttua. Niin hyvä. Kuiskin jätetään tuo rauhaan. Nyt mä oon ihan ostanut uusia juttuja Tore.fiistä ilman mitään taloja. Tää on semmonen läpinäkyvä. Niin kuin ne on jotain 2 päivää sitten ostettu. Näkytään. Niin kuin tämmönen läpinäkyvä hallammes. Mä otan nyt täältä, koska mä laitan nyt tänne. Sitten, missä se yksi on? Aikas. Tän mä ostin ihan tosta K-marketista. Tällaisen pupun. Mä en muista mitä se mukana tuli. Tore.fiistä tämmönen hieno pesukakku. Sitten ei oo muuta. Ei ole muuta. Ja sit mun yksi vaihtopetsi. Ja se on niinku tämmöinen petsi. Niin. Että siinäpä kaikki oli asiat. Ei. Paitsi kuvata siihen asti, kun näette sen pingviinin. Äiti katsoi, että joku katsoo tuolla jotain synnytysohjelmaa. Varmaan italialaista. Tai jotain sieltä. Avaruusolio. Olen avaruudesta oleva John. En tiedä mikä olen avaruusolio. Oh. Okei, se taisi olla hullu. Missä se on? Avaruusolio. Ai siinä. Lähtisitkö pois? Selvä. Okei. Katsotaan nyt. Häh? No niin, se pingviini. Se on... Tuollainen, mä ostin jo sille hatun. Eikö se ookin söpö? No niin, hei.